Pau Huutoita tässä moi. Ja tervetuloa juhlistamaan kohta 9000 kanavatilaajaa. Teitä alkaa olemaan ihan kauhea lauma siellä. Kiitoksia kaikille kanavan tilanneille. Ja sitten jos et ole vielä tilannut, niin napsauta sitä tilannappulaa, niin pääset joukkoon mukaan. Tällä kertaa mä tein videon, toivevideon. Mulla on todella monet ehdottanut ja toivonut tätä videota, eli Rockbulletin kokoonpano. Mä päätin toteuttaa sen, laittelin kameran aina kiinni eri paikkoihin, hyperlapsimoodiin, ja sitten niputtelin Rockbullettiin. Se oli tässä itsellekin jännäköä tehdä töitä siinä, että kokeet koko ajan joku tuijottaa mua. Mutta jotenkin mä siitä selvisin, tyytyväisenä siinä sen jälkeen niputtelin konetta. Ja siinä ei ole ihan kaikki vaiheet näy, sen takia kun siitä olisi tullut ihan järjettömän pitkä ja puuduttava siitä pätkästä. Tossa mennään. Kaikki oleellinen on mukana siellä, kun asioita tapahtuu. Se on kiva, vajaa 10 minuutin pätkä. Seuraa linkkejä, käy kattoon ja sitten tietysti heitä yläpeukkuun kanssa siellä. Niin YouTube tietää, että se oli kiva video. Mä en voinut tehdä sitä, eli sinänsä se misti omituista tehdä oma juhlavideo toiselle kanavalle. Mutta se on niin puhtaasti loppuun kampetta, että päätin tehdä sen sinne. Ja YouTube ei tykkää yhtään kaksoissisällöstä. Joten heti napsauta tuosta vaan linkkiä, seuraa sinne ja viihtyisiä kokoonpano hetkiä. Me nähdään sitten taas seuraavaan videolla. Kiitoksia tosi paljon, että jaksoit katsoa tämän lyhyen infopätkän ja moi!